Kukkuluuru, täällä ollaan taas ja päivitellään vähän markkinanäkemystä. Tervetuloa pitkästä aikaa Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Nyt on tosiaan ollut pientä kesätaukoa tässä, kun käytiin lomilla. Sä oot näköjään pari päivää ainakin käynyt ulkona, kun on noin tumma kaveri. Ja mä en itse ole hirveästi markkinoilla ollut mukana. Mä pari pikkuveiviä heitin tossa noin, mutta musta tuntuu, että mä oon ihan yhtä lailla kuunteluoppilaana kuin monet meidän katsojista tänään, kun sä heität slaidit kehiin. Joo, tosiaankin aurinkotuolissa on vähän ehtinyt miettimään sitä, että mitä tonne markkinoille kuuluu ja vähän ehtinyt ehkä päivittämään myös sitä näkemystä. Ja sen takia tämän viikon jakson nimi onkin muutosnäkemykseen, eli muutaan pikkasen sitä yleisnäkemystä tuosta markkinasta myös sen takia, että markkina on liikkunut aika paljon sen jälkeen, kun viimeksi kuvailtiin. Mutta eikö lähdetä vyöryttämään? Onpa jännittävää, eiköhän veet. All right, eli SP500 taas pitkästä aikaa tässä graafeilla ja päiväkynttilät kyseessä ja Sell May Go Away, se ei tänä vuonna oikein toteutunut ainakaan toistaiseksi vielä, että nyt on tosiaan ollut aika vahva tämä kesän nousu ja nyt tässä ehkä nyt viimeiset pari viikkoa on vedetty tällainen niin kuin rangeissa, mutta kyllä tuolta niin kuin viimeisen jakson jälkeen kun kuvailtiin, niin on ihan hyvä nousu tullut. Joo, tosiaankin kesäkuun alussa, kun viimeksi kuvailtiin, oltiin tässä 4300 alapuolella, sen jälkeen pompattiin vielä aika rajusti ylöspäin, eli prosenteissakin voidaan katsoa paljon tultiin tuonne viimeisimpään huippuun 5% vielä siihen lisää. Eli tosiaankin, jos katsotaan tuolta pohjista lokakuulta, niin ollaan tultu se melkein 30% tuolla SP-puolellakin ylöspäin, Nasdaqissa selkeästi enemmän vielä. Eli hurjia prossia tultu ylöspäin, vahva ollut markkina ja vahvuus on vaan jatkunut ja usein myös se vahvuus tapaa jatkumaan silloin, kun näin rajuja liikkeitä ylöspäin nähdään. Eli ollaan ihan selkeästi oltu nousumarkkinassa ja moni on joutunut pettymään siinä omassa näkemyksessään, joka on ollut negatiivinen tässä koko kevään ajan oikeastaan, että paljon on ollut sitä karhuisuutta liikenteessä ja aina ollaan löydetty uusia syitä sille, että minkä takia kannattaa olla karhunen, että oli sitten pankkikriisi tai sitten tämä velkakattokriisi tai sitten velkakattokriisin jälkeinen likviditeettikriisi tai että tarvii uudestaan rahoittaa jenkkivaltiota, minkä piti olla markkinalikviditeettiä pienentävä ja siten osakemarkkinoita laskevaa, mutta mitään tämmöistä efektiä ei oikeastaan olla nähty, eli kaikki nämä karhuteesit on toistaiseksi osoittautunut vääräksi ja nyt ennemminkin ehkä lähdin itse miettimään myös tuon niin makron näkökulmasta tässä jaksossa siitä, että löytyisikö sieltä jotain niin kuin tämmöisiä makrotekijöitä, jotka ehkä niin kuin puhuisi siitä, että markkina saattaisi laskea seuraavan 6 kuukauden aikana. Ei ehkä vielä niin kuin tässä seuraavien viikkojen tai kuukausien aikana välttämättä niin vahvasti, mutta ennemminkin siinä niin kuin vähän pidempään näkökulmaa voidaan koittaa hahmotella tässä jaksossa, jos otetaan vähän tämmöisiä isompia linjoja ja mietitään sitä, että minne markkina voi seuraavan 6-12 kuukauden aikana mennä. Mutta jos palataan nyt tähän isompaan näkymään tässä ja otetaan vaikka kuukausigraafit nyt tarkasteluun, niin tässä oikeastaan niin kuin näkee aika hyvin se, mitä puhuttiin tuossa viimeiset pari kuukautta ennen edellistä jaksoa, eli koko toukokuu ja huhtikuu me puhuttiin siitä, että niin kauan kuin me ollaan täällä rangein ylälaidassa, niin se on todennäköisempää, että hyviä asioita tapahtuu, että mitä pidempään pysytään siellä ylälaidassa, niin sitä todennäköisempää se on, että me breikataan siitä vahvasta tasosta, mikä oli tuo 4200, niin ylöspäin. Ja tosiaan se tapahtui ja silloin kun se breakoutti tapahtuu, niin silloin se on yleensä aika vahva ja tästä nähdään, että se 250, melkein 300 pistettä ammuttiin ylöspäin, kun se breakout sitten vihdoinkin tapahtui, vaikka siinä kestikin pitkän aikaa, että oltiin pitkän aikaa rangeissa ja käytiin hakkaamassa 4200, 4100 tasoja ja vihdoinkin se petti siihen suuntaan, kun odotettiin, että se vastustaso pettää, eli ylöspäin. Ja sitten voidaan tehdä ensimmäinen isompi muutos tänne näkemykseen, tänne graafian puolelle, eli kun viime jaksossa nostettiin tätä punaista viivaa, eli sitä, että mistä kohtaa kannattaa ehkä olla karhunen tähän 3800-3900, ja puhuttiin silloin, että jos tämä liike jatkuu ylöspäin ja tämä tekninen kuva paranee huomattavasti, nämä liukuvat keskiarvot lähtee vahvasti ylöspäin ja niin edespäin, niin voidaan päivittää sitä näkemystä uudestaan sen jälkeen, ja niin on tapahtunut, eli ollaan nähty niin vahva liike, että voidaan oikeastaan aika rajustikin nostaa näitä molempia tasoja ylöspäin. Niinkin paljon, kun
8% ylöspäin, eli nostaa ne tuohon 4200 paikkeille, eli sille tasolle, missä oli toi aikaisempi vastustaso, mistä lähdettiin ylöspäin. Eli nyt jos me valutaan uudestaan tänne 4200 tai 4200 alapuolelle, niin siinä vaiheessa alan jo suunnittelemaan sitten shorttivetojen ottamista. Eli tosiaankin tällä hetkellä ja niin kauan kuin ollaan tämän tason yläpuolella, niin näkemys on hyvinkin positiivinen, mutta nyt jos tullaan takaisin tuonne 4200, niin myös tämä tekninen kuva siinä vaiheessa kääntyy jo hieman negatiivisempaan suuntaan. Ja korostan, että näin ei ole vielä tapahtunut, eikä välttämättä tule koskaan tapahtumaan, mutta jos näin tapahtuu, niin silloin kannattaa miettiä myös niitä karhusempia näkemyksiä ja tuodaan niitä kohta tuossa niin makropuolella lisää, että minkä takia näin voi tapahtua vielä seuraavan 6-12 kuukauden aikana, että sinne pakitellaan takaisin. Okei, eli toi oli vähän niin kuin pidemmälle tämmöinen skenaario, että jos tonne noille tasoille tullaan, niin sitten ruvetaan miettimään uudestaan taas peliliikkeitä, mutta mitä sä nyt tässä niin kuin alle puolen vuoden aikana tai jopa kesäaikana, seuraavien viikon aikana teet? No seuraavien viikkojen aikana, mitä mä mietin, niin on enemmänkin niitä ostopaikkoja. Eli nyt kun me ollaan selkeästi vahvassa nousutrendissä, meillä on kaikki liukuvat nousussa ja jopa tämä 200 liukuva, etenkin jos zoomataan vähän taaksepäin, niin nähdään, että alkaa pikkuhiljaa paljon voimakkaammin nousemaan ylöspäin. Eli kun me selkeästi nähtiin tämä käännös täällä vuoden alussa ylöspäin ja alettiin tuossa maalis-huhtikuussa tämmöiseen niin kuin pieneen nousuliikkeeseen tässä 200 liukuvassa, mutta se oikeastaan tasoittui tässä toukokuun aikana, koska silloin kun mennään 200 päivää taaksepäin, niin luetaan tai lasketaan vielä näitä pohjissa tapahtuneita liikkeitä. Mutta nyt kun ollaan selkeästi 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella, niin tämä pikkuhiljaa alkaa kiihtymään tämä 200 liukuvan nousu. Ja sitten tämä on tällä hetkellä erityisen positiivisen ja härkämäisen näköinen tämä indeksi. Ja etin niitä ostopaikkoja tästä niin kuin järkeviltä tasoilta, mikä tarkoittaa sitä, että tämä 20 liukuva on aika hyvä ostotaso, tai tässä 20 liukuva ja 50 liukuvan välissä on yleensä nousutrendissä ne parhaat ostotasot. Eli jos nyt tähän vielä edes 1 tai 2 laskupäivä, niin saatan hyvinkin mennä ostopuolelle ja lisätä osakepainoa, jos se lasku jatkuu tänne kohti 50 liukuvaa. Eli tällä hetkellä lyhyen aikavälin näkemys on edelleenkin se, että nämä dipit on ostettavia ja jos jotain korjausliikkeitä jossain vaiheessa tässä seuraavan 6 kuukauden aikana nähdään, niin itse ainakin tällä hetkellä olettaisin, että saattaa ennemminkin ajoittua vähän tuohon syksyn pään tai alkusyksyyn, joka puhutaan siitä kohta vähän myöhemmin tuossa kausivaihtelun yhteydessä. Mutta tällä hetkellä uskoisin, että nämä dipit on vielä ennemminkin ostettavia ja tämä ei suoraan V-muotoisesti kääntyisi tästä alaspäin näin vahvassa teknisessä asetelmassa. No vahvuudessa puheen ollen, Nassehan on ollut vielä kovempi kuin SP500. Jo tosiaankin teknologia on tätä rallia vetänyt ylöspäin ja ne suurimmat megacap-yhtiöt on suuremmalla painolla vielä täällä Nasdaqin puolella ja se kyllä näkyy tästä indeksistä. Eli täällä tosiaankin tämä on ollut aivan äärimmäisen vahva tämä nousu ja prosentteja kun laskee tuolta ihan pohjanoteraukset tuohon viimeisimpään huippuun, niin toi on 48% toi nousu, eli aivan äärettömän vahva tämä Nasdaq, vielä paljon vahvempi kuin tuo SP500, eli tämä tosiaankin erityisen vahvan näköinen ja täällä sama juttu, eli niitä ostoja Kande miettii tässä 20 ja 50 välissä, että se on se todennäköisin paikka, mistä se tuki löytyy näin vahvassa nousutrendissä ja se tuskin kääntyy ihan suoraan tästä kivenä alaspäin, kun ollaan näin vahvasti tultu ylös. Jos katsoo vaikka Applea, joka tätä rallia on vetänyt ja josta tuli ensimmäinen jenkkiyhtiö, joka ylitti sen $3 biljoonan markkina-arvon tuossa viime viikolla, niin nähdään, että tosiaankin tämä 20 EMA, mistä me oikeastaan monta kuukautta puhuttiin, se 20 EMA on se ostopaikka näissä vahvimmissa osakkeissa, niin tämä on niin kuin aivan uskomaton, miten tämä toimi joka kerta, tämä 20 EMA pullback näissä tässä Applessa ja monessa muussakin noissa vahvimmissa yhtiöissä, että ne pullbackit ei ole mennyt syvemmälle kohti edes sitä 50, vaan ne on aina ostettu tästä 20 ylöspäin. Ja jos miettii tämmöisen Applen kokoisen firman liikettä täältä vuoden alusta, kun tehtiin vielä karhumarkkinan pohjat Applessa tuossa vuoden alkuun, niin toi prosentuaalinen liike kanssa Applessa tuolta vuoden alusta tuohon kesäkuun viimeiseen päivään, niin 56%. Kaikista suurimmalle yhtiölle, niin puhutaan semmoisista markkina-arvon muutoksista, että heijaa. No onko muissa indeksissä tapahtunut nyt sitten mitään merkittävää tässä kesäaikana?
No ehkä jos mennään tuonne Euroopan puolelle, niin se merkittävin muutos on ehkä se, että täällä Euroopassa se vahvuus tapahtuu etenkin tuolta lokakuun pohjasta tonne helmikuuhun asti, eli silloin nähtiin paljon vahvempi pomppu täällä Euroopan puolella, ja sen jälkeen tämä nousu on ollut hieman hitaampaa. Toki Euroopan puolella ja täällä Saksassa tehtiin uudet huiput tässä useampaan kertaan, eli mentiin ATH-lukemiin toisin kuin noissa jenki-indekseissä, että siinä mielessä tämä on ollut vahva. Mutta taas tämä viimeisten kuukausien performanssi on selkeästi ollut niin kuin alajohteinen, etenkin verrattuna jenkki-indekseihin, jotka on jatkanut ylöspäin sitä kesäkuun alusta ja tehnyt molemmat kertaa uusia huippuja, kun täällä ollaan taas käännytty tekemään alempia pohjia ja alempia huippuja. Ja se oikeastaan selittyy myös sillä, kuten myöhemmin nähdään, että Euroopan talousdata on ollut aika heikkoa ja näyttää siltä, että Saksa on jo taantumassa ja Euroopan tilanne muutenkin on niin kuin makron näkökulmasta on tällä hetkellä selkeästi heikompi. Ja tämä sama välittyy myös täältä Helsingin pörssistä, eli tämä on ollut vielä poikkeuksellisen paljon heikompi kuin tuo Saksan pörssi, ja täällä ennemminkin lähdetään lähestymään noita viime lokakuun pohjia. Täällä ehkä huomionarvoista on se, että tuo karhumarkkinan pohja tehtiin silloin Venäjän hyökkäyssodan alkamisen jälkeen maaliskuussa, ja lokakuussa sitä ei enää rikottu, mutta tämä tosiaankaan ei ole niin kuin ollut nousutjohteinen ollenkaan tämä Helsingin pörssi, vaan ennemminkin yksi kaikista heikoimmista näistä indekseistä, mitä itse tulee seurattua, ja siihen on hyvä syy. Me ollaan sitä spekuloitu täällä aikaisemmin ja oikeastaan siitä löytyy vielä dataakin multa tuossa myöhemmin, kun otetaan slaidien puolella. Mutta yhteenvetona näistä indekseistä se, että nämä eurooppalaiset indeksit ei juurikaan tällä hetkellä kiinnosta, koska ne on suhteellisesti heikompia. Ja jos etsitään niitä longipaikkoja, niin silloin kannattaa ennemminkin katsoa niitä indeksejä, mitkä on suhteellisesti vahvempia. Ja muutenkin tuo Euroopan makrotilanne vaikuttaa sen verran paljon heikommalta, että sekin vähentää sitä kiinnostuneen eurooppalaisiin indekseihin. Ja sen takia ehdottomasti katselee ennemminkin longipaikkoiset jenkkien puolelta. Ja se, mikä huolestuttaa ehkä sitä, että niin kuin jenkkien puolella on se, että edelleenkään tämä tasapainoisin markkina-arvoon laskettu SP500, eli tämä equal weight, ei ole ollut mitenkään erityisen vahva. Eli silloin kun me kuvailtiin viimeksi, niin me oltiin näillä tasoilla tässä 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella, ja mä sanoin silloin, että tämä lyhyessäkin ajassa voi muuttua paljon positiivisemman näköiseksi tämä graafi tästä. Ja toki ollaan menty ylöspäin, mutta jos vertaa niin kuin SP500-indeksiin tai Nasdaq-indeksiin, niin tämä näyttää edelleenkin aivan erilaiselta tämä equal weight SP500-indeksin kehitys. Ja siten tässä on niin kuin se riski, että nyt jos markkinalla jossain vaiheessa tässä loppukesästä tai alkusyksystä aletaan näkemään jonkunlaista korjausliikettä, jos se korjausliike on yhtään niin isompi, niin tämä tekninen kuva taas muuttuu aika nopeasti heikoksi täällä, jos valutaan uudestaan tänne 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle, eli se on niin kuin se riski siinä. Ja tämä sama oikeastaan näkyy tuolla Russell 2000-indeksin puolella, eli tämä näyttää aika samanlaiselta kuin tuo SP500 equal weight. Eli tämä on ollut niin kuin se kysymysmerkki ja riski, että kun tämä ralli, mitä ollaan nähty, niin on ollut niin harvan yhtiön harteilla, eli se luo niin kuin pienen riskitekijän siihen, ja yleisestikin niin kuin makron näkökulmasta voi ajatella niin, että niin kuin useimpien yhtiöiden kehitystä ei tällä hetkellä nähdä niin positiivisena kuin niiden harvojen ja isojen yhtiöiden, jotka tätä markkinaa on vetänyt ylöspäin. Eli se luo ja lisää jonkinlaista riskiä siihen markkinakehitykseen tästä eteenpäin, etenkin kun mietitään sitä 6-12 kuukauden horisonttia tässä. Kuten sanoit, että jos lasketaan tästä eteenpäin, niin tämä nopeasti muuttuu tosi heikonäköiseksi tämä pienten yhtiöiden jenkki-indeksi, mutta tällä hetkellähän tämä näyttää aika positiiviselta, että nyt ollaan kumminkin levätään tuossa 20 liukuvan tuntumassa, siinä on aika hyvin tullut tuommoista ostopainetta, vähän häntiä tuossa 20 liukuvan tuntumassa, samaan aikaan tämä 50 liukuva, se on tulossa täältä 2 huntin alapuolelta ylöspäin, mikä teknisessä analyysissä on aina positiivinen merkki, jonka jälkeen me saataisiin ne liukuvat keskiarvot siihen nousutrendin tarvitsemaan asentoon, eli nopein ylhäällä, sitten se keskinopea siinä keskellä ja hitain 200 sen alapuolella. Ja jos tätä pitkää kuvaa katsoo tässä, niin tässähän on jo pitkään rakennettu tämmöistä jonkinnäköistä pohjaa, että ei ole lähdetty valumaan tämän alemmas, ja nyt pikkuhiljaa voisi jopa olla niin, että tämä 200 tämän hinnan mukana lähtisi ylöspäin, jolloin saataisiin oikein nousutrendi. Joo, ehdottomasti on samaa mieltä. Eli periaatteessa tällä hetkellä tämä on ihan positiivisen näköinen ja tämä vaatii vaan kehittyäkseen vielä sen, että tässä alettaisiin tekemään nyt korkeampia huippuja, korkeampia pohjia ja saataisiin vielä parempaan asentoon nuo liukuvat keskiarvot tuossa ja tämä alkaisi näyttää enemmän nousutrendiltä. Et ehkä niin kuin se ainoa riski, mitä mä itse ajattelen tässä on se, että kun tämä on selkeästi aliperformoinut nytten, eli ollut suhteellisesti heikompi kuin nuo pääindeksit ja nyt kun omasta mielestä ne pääindeksit on niin kuin suhteellisesti
suhteellisen niin overextended, eli se liike on ollut niin aggressiivinen, pitkä ja raju, että melkein vaaditaan jonkunlaista niin konsolidaatiota tai pientä korjausliikettä ennen kuin ollaan valmiita siihen seuraavaan ainakaan isompaan liikkeeseen ylöspäin. Niin nyt jos nämä suhteellisesti heikommat indeksit ei ole päässyt tätä korkeammalle tässä niin kuin vahvassa periodissa tuolla osakemarkkinoilla, niin nyt jos tulee vähän heikompi periodi tässä seuraavien kuukausien aikana, niin löytyykö näistä niin kuin sitä uutta vetovoimaa ja sitä vahvuutta, jolloin nämä pääsisivät tekemään niitä uusia korkeampia huippuja ja korkeampia pohjia, vai jatkaako ne sitä aliperformanssia, jolloin sitten taas nämä helposti valuisi sinne 2 keskiarvon alapuolelle. Eli tämä on se riski, minkä mä tällä hetkellä näen, mutta tällä hetkellä nyt just niin kuin tämän päivän kuvaa tässä jos katsoo, niin tämä näyttää edelleenkin ihan positiiviselta, ja etenkin jos tässä seuraavan pari viikon aikana saadaan liikettä ylöspäin, niin tämä alkaa näyttämään paremmalta, jolloin se analyysiä voi muokata tästä, mutta siitä vähänkin pidemmästä näkökulmasta tässä niin kuin selkeästi on niin kuin riskejä näiden heikompien indeksien osalta, koska nämä ei edelleenkään ole muuttunut tässä kovin vahvan näköiseksi huolimatta siitä vahvasta rallista tuolla niin kuin yleisesti markkinoilla. Vedetään vielä vuoden 2023 ensimmäinen vuosipuolisko yhteen, ja tässä takana näkyykin tuonne taulukko, missä näkyy kaikkien omaisuusluokkien kehitykset tämän vuoden aikana. Ja Bitcoin on aika näppärä tuommoinen 82 pinnaa ottanut, ja sitten heikoimpana tällä hetkellä niin noin hyödykkeet, siellä on -8 pinnaa tullut, ja kaikkea siltä väliltä niin kuin näkyy. Joo, tosiaankin 2022 kaikki oli melkein punaisen puolella, paitsi noin hyödykkeet vihreällä, niin se on oikeastaan kääntynyt toisinpäin. Eli kaikki muut sarakkeet vihreällä, paitsi hyödykkeet, on ainoa omaisuusluokka, joka on tuottanut negatiivista vuoden alusta lähtien. Eli hirveän kovia tuottoja on nähty, ja Bitcoini jälleen on ollut kaikista paras omaisuusluokka tänä vuonna, kuten kovin monena vuotena aikaisemminkin, jos katsoo tuota taulukkoa. Ja se, mikä tuossa Bitcoinin kehityksessä pistää silmään, niin on ehkä toi koko elinkaaren tuotto, eli noin 10 miljoonaa prosenttia, että se on aika törkynen. Joo, tuolta Bitcoinin alkutaipaleelta lähtien laskettuna, niin toi prosenttiluku on vähän omassa kategoriassaan suhteutettuna noihin muihin omaisuusluokkiin. Ja toi Bitcoin on siinäkin mielessä mielenkiintoinen, että tässä viimeisen kuukauden aikana ollaan saatu ihan positiivisia Bitcoin-uutisia. Että esimerkiksi toi maailman suurin varainhoitaja BlackRock on hakenut Bitcoin ETF-listaamista, ja tässä on nimenomaan tämmöinen spotti-ETF, jota SEC Jenkeissä ei aikaisemmin ole hyväksynyt, mutta nyt täältä maailman suurimmalta varainhoitajalta niin odotetaan, että se ehkä mahdollisesti menisi läpi, eli ensimmäistä kertaa saada semmoinen ETF, joka perustuu siihen oikeaan Bitcoiniin ja omistaa sitä oikeaa Bitcoinia, mitä nämä aikaisemmat Bitcoin-ETF ei ole pystynyt omistamaan. Ja siten se entisestään ehkä tuo Bitcoinin niin kuin useamman sijoittajan ja myös tämmöisten instituutiosijoittajien saataville, ja siten ehkä niin kuin alkaa niin kuin vakiinnuttamaan sitä paikkaansa siellä sijoittajien portfolioissa, myös tämmöisten niin kuin vakavasti otettavien sijoittajien portfolioissa, jotka ei välttämättä aikaisemmin ole Bitcoinin omaisuusluokkana niin uskonutkaan. Ja niin paljon kuin tämäkin taulukko tässä vihertää tämän vuoden osalta, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että pitäisi mitään korjausliikettäkään tulla ainakaan ihan heti. Että yleensä jos indeksit on vahvoja, niin ne tuppaa jatkaa myös vahvoina. Joo, tosiaankin jos katsoo tilastoja, niin 1950 lähtien, silloin kun alkuvuosi on päättynyt yli 10% plussalle, niin yleensä seuraavat kuukaudet on ollut myös hyvinkin positiivisia. Eli jos katsoo sitä loppuvuoden performanssia näistä kaikista vahvimmista vuosista, kun ollaan noustu se yli 10%, niin 6 kuukauden performanssi on ollut keskiarvona 7,7% ja mediaanina 10%. Ja yli 8/10 näistä havainnoista on ollut positiivisia, eli niin kuin poikkeuksellisen suuri osa on ollut positiivisia ja poikkeuksellisen vahvoja loppuvuosia ollaan nähty silloin, kun se alkuvuosi on ollut vahva. Eli siinä mielessä, vaikka ollaan noustu paljon, niin se ei missään mielessä tarkoita sitä, että nyt oltaisiin korjaamassa isommin välttämättä, että ainakin niin kuin historiallisten tilastojen mukaisesti se ennemminkin se vahvuus tapaa jatkumaan. Ja tässä kun on vielä kesää jäljellä, eletään nyt heinäkuun alkua, niin mites osakeindeksit on nyt tässä oikeastaan niin kuin loppukesästä performoinut viime vuosina? Jos katsoo viimeistä 10 vuoden kehitystä, niin itse asiassa heinäkuu on kaikista vahvoin keskimääräisinä tuottoineen näistä kaikista kuukausista vuoden aikana. Ja peräti 90%, eli 9/10 näistä viime vuodesta ollaan oltu positiivisia tai positiivisen tuoton puolella heinäkuussa.
ja sitten se heikkous oikeastaan näkyy tuossa elokuun ja syyskuun aikana, eli jos katsoo näitä prosentteja, että kuinka usein ollaan noustu, niin elokuussa vaan 50% ja syyskuussa itse asiassa 60% kerroista ollaan laskettu, ja silloin tosiaankin nähdään myös niin kuin isoimmat laskuprosentit yleensä siellä syyskuun puolella. Eli nämä niin kuin kausivaihtelun näkökulmasta, jos sitä niin kuin todennäköisintä aikaa sille isommalle korjausliikkeelle lähtee haarukoimaan, niin se ei yleensä tapahdu tässä keskikesällä, vaan tapahtuu ennemminkin siinä niin kuin loppukesästä, alkusyksystä, silloin kun treidaajat ja noi rahastonhoitajat palaa kesälomilta tuolla niin kuin isommissa maissa ja elokuun loppupuolisko ja syyskuu ja ehkä se lokakuun alkupuolisko on niin kuin ne kaikista heikoimmat ajanjaksot tuolla markkinoilla niin kuin kausivaihtelun näkökulmasta, jolloin se korjausliike tai se isompi korjausliike on todennäköisempi kuin tässä ihan niin kuin heinäkuun aikana. No mutta sitten Helsingin indeksi. Kun tässä on kaikki kaverit mennyt vähän niin kuin oikealta ja vasemmalta ohi, niin minkä takia tämä Helsingin pörssi on vetänyt nyt näin huonosti? No me ollaan aikaisemminkin spekuloitu sitä, että mistä se johtuu, ja ollaan puhuttu just näistä toimialoista, että se johtuu siitä, että Helsingin pörssissä on näitä arvoyhtiöitä ja niiltä toimialoilta, mitkä ei oikein niin kuin ollut seksikkäitä eikä etenkään mukana tässä tämän vuoden nousurallissa. Ja tässä on nyt niin kuin kovaa dataa myös siitä, eli Antti Saari on hyvin kaivannut tämän Helsingin pörssin toimiala painotetun performanssin, jos sitä katsoisi tällä niin kuin globaalista perspektiivistä. Eli kun globaalit osakkeet on tuottanut ton yli 8%, niin jos näistä globaaleista osakkeista poimisi niin kuin nämä samat toimialat, mitä Helsingin pörssissä on, ja kasaisi niistä niin kuin Helsingin pörssin toimialoja vastaavan indeksin, niin ne on itse asiassa laskenut jopa enemmän kuin Helsingin pörssi on todellisuudessa laskenut. Eli se johtuu vaan just siitä, että minkä toimialan yhtiöitä Helsingin pörssi sattuu olemaan, että ne on oikeasti performoinut niin globaalistikin kuin Helsingin pörssissä näin huonosti kuin miten Helsingin pörssi on nyt pärjännyt. Sitten lähdetään puimaan sitä muutosta siihen näkemykseen, mikä otsikkokin kertoo. Eli puoli vuotta sitten teit tämmöisen ennustuksen vuodelle 2023, ja ilmeisesti nyt tähän pitää ainakin jonkinnäköistä rukkausta tehdä, jotta se vastaisi loppuvuoden näkemystä. Joo, tosiaankin osa tästä ennusteesta ottaa kantaa tuohon ensimmäiseen vuosipuoliskoon. Osa näistä on jo täyttynyt ja ihan ok ennustusta on ollutkin niin kuin tuossa vuoden alussa, etenkin jos miettii sitä, että missä silloin oltiin. Eli niin kuin tuossa käytiin graafien puolella jo läpi, niin Nasdaqhan oli silloin aika lähellä niitä lokakuun pohjia silloin vuodenvaihteessa. Ja Apple teki itse asiassa samana päivänä pohjan, kun tämä ennustus on tehty karhumarkkinassa. Tesla teki muutama päivä myöhemmin, eli silloin oltiin siellä vielä niin kuin karhumarkkinan syöverissä. Ja siten niin tämä on ollut ihan hyvä ennuste, kun ennustettiin sitä, että noustaan sinne härkämarkkinaan, mihin noustiin sitten SP500 tuossa kesäkuun alkupuolen aikana, vai oliko loppupuolen aikana itse vasta, kun päästiin sinne niin kuin virallisesti, eli silloin kun lasketaan sieltä closing priceista, eli siitä sulkuhinnasta se lokakuussa siihen 20%, niin se oli hieman eri kuin se sieltä kaikista alimmasta noterauksesta päivän sisältä, kun se päivä, kun tehtiin se todellinen pohja inflaatiolukeman jälkeen, niin käytiin 3% alempana päivän sisällä, minne ei sitten koskaan suljettu, vaan suljettiin paljon korkeammalle, niin se hieman tulee eroa tällä kertaa siitä, että laskeeko siitä päivän sisästä pohjasta vai siitä päätöskurssista, kuten yleensä nuo talousmediat tekee. Ja viime jakson jälkeen tosiaankin se vasta tuli täyteen se 20% nousu sieltä päätöskurssista ja ollaan niin kuin virallisesti härkämarkkinassa. Mutta nyt meitä tietysti kiinnostaa se, että mitä tästä eteenpäin tapahtuu tuolla osakemarkkinan puolella. Ja se, mikä myös on tapahtunut, niin inflaatio on tosiaankin laskenut niitä ehkä alkuvuonna olleita odotuksia nopeammin alle 5%, eli me saatiin kuukausi sitten luku, että ollaan 4% inflaatiotahdissa Jenkeissä, ja nyt tällä viikolla, kun keskiviikkona julkaistaan uusi inflaatioraportti, niin arvioiden mukaan tiputaan 3,2% vuosi-inflaatioon, eli se on selkeästi varmaan alempi, mitä useimmat markkinatoimijoista odotti silloin vuoden alussa, ja sekin on osunut oikeaan toi ennuste tuossa inflaatiossa, mutta se, mikä ei osunut oikeaan, on se, että vaadittaisiin sitä, että korot lähtee selkeäseen laskuun, jotta toi osakemarkkina pääsee nousutunnelmiin. Ja oikeastaan se, että mistä se johtuu, että minkä takia noi korot ei ole lähtenyt laskuun, on se, että talousdata on etenkin Jenkeissä jatkanut edelleenkin niin kuin positiivista yllättämistä, ja inflaatio etenkin tietyissä kategorioissa on ollut vielä suhteellisen vahvaa, ja luulen, että monin niin kuin markkinakommentaattoreista on vähän jäänyt jumiin siihen
kehitykseen eikä niin kuin näe sitä trendiä, mihin se on todellisuudessa tällä hetkellä menossa. Ja aina kun tulee vahvaa talousdataa, niin jotenkin nähdään, että se erityisesti ruokkii sitä inflaatiota, vaikka itse en usko, että näin onkaan, vaan se inflaatio on tulossa alas, mutta se vaan vie aikaa. Ja vaikka talousdata onkin ihan vahvaa, niin ei se missään vaiheessa erityisesti sitä inflaatiota ruokkinut tuossa viimeisen 10 vuoden aikana, enkä usko, että se erityisesti ruokkii sitä nyttenkään, vaan inflaatio on 10 vuoden keskiarvoa korkeampaa vaan sen takia, että ollaan vielä tässä disinflatorisen prosessin, tai se on kesken, eikä olla vielä niin kuin siellä loppupäässä, koska se kestää usein sen pari vuotta sieltä inflaatiopiikistä, ja nyt ollaan käytännössä tultu vuosi siitä viime kesän inflaatiopiikistä vasta eteenpäin, ja vaaditaan vielä ainakin puoli vuotta, 9 kuukautta tai 12 kuukautta ennen kuin ollaan noissa virallisissakin inflaatioluvuissa siellä alle 2%, vaikka nyt jo tiputaankin tuossa kuluttajahintaindeksissä siihen 3,2%, niin se viimeinen vähän yli prosentti vaatii selkeästi niin kuin aikaa vielä, että se saadaan sulateltua pois sieltä. Ja tästä graafista tosiaankin nähdään aika hyvin toi talousyllätysindeksi, eli silloin, jos talousluvut on ollut odotuksia positiivisempia, niin mennään tuonne plussan puolelle, ja tuossa näkyy toi jenkit tumman sinisellä, kuten siellä näkyy, niin etenkin tuolta viime syksystä ollaan tässä talousyllätysindeksissä oltu selkeässä nousussa, ja viimeiset kuukaudet niin ikään. Ja se toki, mikä tässä paistaa selkeästi silmiin, on se taas tuo euroalue tuolla vaaleammalla sinisellä, missä nyt viime kuukausien aikana talousyllätys on ollut ennemminkin negatiivisia, eli ollaan saatu selkeästi heikompaa talousdataa, mitä ollaan odotettu, ja tämä kanssa tuonne makronäkemykseen, etenkin tuolla Euroopan indeksien puolella, niin kuin näkyy osakemarkkinoiden puolella kanssa tuossa omassa näkemyksessä, minkä takia en tykkää niistä tällä hetkellä, mutta toki tämä säteilee jonkun verran myös siihen yleiseen globaaliin näkemykseen, jos Euroopassa tämmöistä heikkoutta on tällä hetkellä nähtävissä noissa talousluvuissa. Mutta jos palataan noihin jenkkeihin, joita pääasiassa seuraan, ja korkoihin, joita nämä talousyllätykset on taas ruokkinut, niin nähdään, että tämä 10-vuotinen korko on viime kuukaudet taas ollut selkeässä nousussa, ja nousu kohti noita viime lokakuun huippuja, mitkä saavutettiin silloin oikeastaan aika samaan aikaan, kun osakemarkkinoillakin tehtiin pohjat. Ja jos katsoo 2022 alusta, niin tässä näkee oikeastaan, että tuo korkojen vahva nousu on ollut yksi niistä syistä, minkä takia osakemarkkinat silloin laski, ja nyt kun ollaan viimeiset 8-9 kuukautta menty oikeastaan enemmänkin tämmöisessä rangeissa, niin se on oikeastaan antanut mahdollisuuden tuolla osakemarkkinoilla pompata taas ylöspäin, kun korot ei ole enää jatkanut nousuaan tuosta lokakuun huipusta ylöspäin. Et toki jos tämä kehitys jatkuu, niin korot jatkaisi tästä ylöspäin, niin se olisi taas negatiivista osakkeille, mutta tässä rangeissa osakemarkkina on ollut yllättävänkin resilientti, eikä ole laskenut nyt näiden viime kuun noususta huolimatta. Ja se nousu on ollut ehkä vielä niin kuin vahvempaa, jos katsoo näitä lyhyempiä velkakirjoja. Eli jos katsoo 2-vuotista tuon 10-vuotisen sijaan, niin siellä ollaan noussut tässä viimeisen parin kuukauden aikana alle 4% tuohon viime viikon yli 5%. Eli se on ollut prosentuaalisesti paljon isompi ja suhteellisestikin paljon isompi. Ja täällä toi korkokehitys on ollut vahvempaa tästä tämän vuoden aikana, eli täällä niin kuin näkyy, niin se viime vuoden huippu tehtiin tuossa marraskuussa, ja se itse ylitettiin tuossa maaliskuun aikana, ja nyt viime viikolla mentiin lähelle sitä maaliskuun huippua, eli nämä lyhyet korot on ollut niin kuin selkeässä nousussa, ja se tosiaan kertoo siitä, että odotukset keskuspankin korkopolitiikasta on muuttunut aika paljon tässä tämän vuoden aikana siitä, että mitä tuossa alkuvuodesta odotettiin, tai mitä odotettiin vaikka maaliskuussa tuossa pankkikriisin aikaan, niin keskuspankki vaikuttaa pitävän pidempään, kiristävämpää linjaa, ja tämä on niin kuin selkeä negatiivinen asia tuolla niin kuin makronäkemyksen kannalta, koska mitä pidempään ne korkeat korot jatkuu, ja mitä pidemmälle niitä korkoja kiristetään, ja mitä korkeammalle niitä viedään, niin sitä vahvemmin se tulee vaikuttamaan tuonne makrotalouteen. Ja nyt kun me mietitään näitä asioita yleensä viikon tai vaikka mietitään kuukaudenkin välein, niin tuntuu, että näissä korkopolitiikalla on niin pitkä viive taas, että se näkyy tuolla taloudessa,
että sitä on vaikea välillä niin kuin hahmottaa, kuinka pitkään se kestääkin, kunnes ne vaikutukset todellisuudessa näkyy, että vaikka ne ikään kuin tiedetään, että korot on nostettu jo tuonne 5%, niin se vaikutus voi näkyä vasta siellä 6, 9, 12 kuukauden päästä, jolloin sitä on niin kuin ehkä vaikea hahmottaa tai ajatella vielä, että nyt todellisuudessa me nähdään vasta niitä ensimmäisiä koronnostoja, koska Fed aloitti koronnostot vasta vähän yli vuosi sitten, niin me nähdään vasta ne ensimmäisten vaikutukset täysmääräisesti tuolla taloudessa, eli nyt ikään kuin taloudessa korot olisi siellä 1-2%, kun se varsinainen kiristys alkaa näkymään tässä vasta niin kuin seuraavan puolen vuoden, seuraavan 9 kuukauden aikana, kun ne korotukset tulee täysmääräisesti näkyviin, ja toki silloinkaan esimerkiksi Jenkeissä se vaikutus ei ole ihan niin vahva kuin vaikka Suomessa, missä meillä on paljon enemmän vaihtuvakorkoisia lainoja, kun taas Jenkeissä ne on kiinteäkorkoisia, eli se näkyy enemmänkin siellä uusien lainojen päässä vasta se vaikutus, ja siten siinä niin kuin nettona koko talouden lainoissa se tulee vielä isommalla viiveellä se vaikutus noista korkeammista koroista. Eli sun näkemyksen mukaan, kun me ei nähdä nyt heti niitä välittömiä seuraamuksia näistä korkeista koroista, niin nyt sitten nämä korkeat pitkittyneet korot tuleekin sitten vähän niin kuin semmoisella takapotkulla niskaan yhtäkkiä yllättäen. Joo, nimenomaan toi niin kuin takapotkun vahvuus mua tässä pelottaa, että kuinka vahva se todellisuudessa on se potku, mikä sieltä tulee. Eli kuitenkin tällä hetkellä markkina hinnoittelee, kuten tästä kuvasta nähdään, että edelleenkin jatketaan koronnostoja vielä kerran tai 2 tänä vuonna, ja ne jää selkeästi niin kuin korkealle tasolle pidemmäksi aikaa. Kun on vielä pari kuukautta sitten markkinahinnoittelu oli niin, että pikkuhiljaa oltaisiin saavutettu se maksimikorkotaso ja lähdettäisiin tämän vuoden aikana alentamaan korkoja. Nyt on muuttunut tosi rajusti toi korkohinnoittelu niin, että vielä nostetaankin, ja itse asiassa korkojen laskeminen alkaa vasta tuolla pitkällä ensi vuoden puolella, eli mennään oikeastaan toi ensimmäinen vuosipuolisko vielä ensi vuonna tuolla 5% korossa, jolloin se tulee paljon vahvemmin se korko läpi, ja ne vaikutukset on paljon vahvempia kuin mitä aikaisemman markkinahinnoittelun perusteella pysty niin kuin haarukoimaan. Ja se nyt on se iso kysymys, että kuinka vahvasti se vaikuttaa tuohon koko talouteen ja minkälainen vastatuuli siitä tulee, että korot on näin pitkään näin korkealla. Ja pahoin pelkään, että Fed on tekemässä nyt 3 vuoden sisään 3. virhettä rahapolitiikassa. Eli kun ensimmäinen virhe oli se, että elvytettiin aivan liian pitkään, kun talous oli jo noussut sieltä koronakuopasta ja yrityksen tulokset oli jo ennätysvahvoja, niin edelleenkin jatkettiin kaikkien aikojen kovintaa rahapoliittista elvytystä sen jälkeen. Ja sen jälkeen tehtiin se toinen virhe, eli liian hitaasti lähdettiin kiristämään sitä rahapolitiikkaa pienin korotuksin, vaikka inflaatio-ongelma oli jo räjähtänyt silmille. Ja nyt tehdään tämä 3. virhe, eli vaikka inflaatio-ongelma on selkeästi jo väistymässä, niin kiristetään edelleenkin, koska vaan tuijotetaan peruutuspeiliin eikä yhtään osata ennustaa sitä, että mitä sen inflaation kanssa tulee tapahtumaan ja miten nämä jo korotetut korot tulee vaikuttamaan talouteen hidastavasti seuraavien kuukausien aikana. Eli tämä on se pääsyy, minkä takia mä muutan omaa makronäkemystä hieman heikompaan suuntaan, eli pelkään sitä, että Fed tekee sen 3. virheen nyt 3 vuoden sisään ja ajaa tämän virheen seurauksena talouden taantumaan. Ja nyt korostan sitä, että en vieläkään sano, että se taantuma on se kaikista todennäköisin vaihtoehto, vaan ennemminkin, että näen sen taantuman riskin selkeästi korkeampana tällä hetkellä tämän viime kuukausina muuttuneen korkomarkkinahinnoittelun seurauksena. Että jos pitäisi nyt sanoa joku prosenttiluku, että miten todennäköisesti taantuma tulee Jenkeissä, niin se on varmaan tällä hetkellä 30%, kun pidin sitä aikaisemmin ennemminkin siellä 5-10%, eli tosi epätodennäköisenä taantumaan. Ja tätä ei kannata sekoittaa niihin osakemarkkinan laskuprosentteihin, mitä ollaan aikaisemmin haarukoitu, että kuinka todennäköisesti markkina menee enää uusiin pohjiin ja kuinka todennäköisesti se menee uusiin huippuihin, vaan tämä taantuma todennäköisyys, niistä me ei varmaan olla prosenttien näkökulmasta puhuttukaan tänä vuonna, eli nyt jos mietitään vasta taantumaan todennäköisyyttä, niin se selkeästi tämän niin kuin uuden informaation seurauksena on muuttunut tässä mun ajattelussa, kun Fed on kiristämässä liian kireällä rahapolitiikkaa mun näkökulmasta, koska se inflaatio ei ole ongelma, kuten niin kuin tullaan tässä seuraavien kuukausien aikana mun mielestä näkemään. Ja tässä on tämä 3 kuukautta sitten tehty ennuste, mitä käytiin läpi silloin täällä Traders Clubissakin, että miten mä ennustan sen inflaation kehittyvän seuraavan 3 kuukauden aikana. Silloin puhuttiin just tästä heinäkuussa julkaistavasta
kesäkuun inflaatioraportista, jossa käytännössä niin kuin nähdään, että se inflaatio-ongelma on hävinnyt ja se ainoa inflaatio, mitä me nähdään, on lähinnä sitä asumiskustannusinflaatiota. Eli niin kuin näkyy, niin tämä keltainen palkki on se asumiskustannusinflaatio ja tämä pinkki palkki on nämä kaikki muu inflaatiokategoriat yhteensä. Ja se on mun mielestä, ja jos niin kuin mun laskut pitää paikkansa, niin se on siinä 0,5%-1% sen kontribuutio tuohon kokonaisinflaatiolukuun, joka on se vähän yli 3%, kun se julkaistaan keskiviikkona. Ja kuten näkyy, niin se inflaatio-ongelma meillä oli silloin, kun meillä on nämä kaikki muut kategoriat tosi isoja, ja nyt ne kaikki muut kategoriat on pienentyneet tämmöiseksi ihan pikkukategoriaksi, ja ainoa, mikä meillä on jäljellä, on tämä asumiskustannusinflaatio, joka kuten ollaan niin monta kertaa käyty läpi, niin katsoo sinne taaksepäin, eikä kerro sitä viimeisen vuoden inflaatiosta juuri mitään. Ja oikeastaan tähän liittyen löytyy tosi mielenkiintoinen slaidi, missä näkee niin kuin pidemmältä ajalta, että mitä se inflaatioluku olisi ollut, jos sitä asumiskustannusta olisi mitattu reaaliajassa. Eli kun me ollaan puhuttu nyt tässä asumiskustannusinflaatiosta oikeastaan viimeisen 9 kuukauden aikana, niin me ei olla koskaan huomioitu sitä, että mitä se olisi sitten sille inflaatioluvulle silloin inflaatiohuipussa, eli viime kesänä, josta olisi mitattu reaaliaikaisesti, niin se on aika mielenkiintoista, mitä siinä olisi tapahtunut, mikä näkyy tästä, eli sinisellä on se asumiskustannusinflaatio ikään kuin reaaliaikaisesti tuossa inflaatioluvussa laskettuna, niin se kokonaisinflaatio olisi noussut tuonne 13,5%, jos niitä asumiskustannuksia olisi mitattu reaaliaikaisesti. Eli se olisi varmasti pakottanut Fedin paljon rajumpiin toimenpiteisiin, jos niin kuin tämä inflaatiomittari olisi ollut niin kuin järkevällä tavalla rakennettu ja oltaisiin nähty se reaaliaikainen inflaatio, jotta se asumiskustannusinflaatio ei olisi silloin viime kesänä hidastanut, kun nyt se taas selkeästi lisää, kun me nähdään sen inflatorisen periodin asumiskustannusinflaatio tuolla inflaatioluvuissa vasta nyt. No nyt kun me saadaan tämän viikon keskiviikkona uudet inflaatioluvut Jenkeistä, niin jos se nyt on sitten siellä noin 3%, niin eikö tämä inflaatiotaisteluala ole aika lailla taputeltu? No periaatteessa joo, mutta ne viimeiset prosentit on aina ne kaikista vaikeimmat. Ja tähän oikeastaan tämä asumiskustannusinflaatio tulee liittymään edelleenkin tämän seuraavan vuoden ajan, koska ne asumiskustannusinflaation kuukausiluvut on ollut korkeita johtuen siitä, että ne laahaa sen 12 kuukautta perässä. Eli vieläkin tässä viimeiset 7 kuukautta ollaan raportoitu näitä poikkeuksellisen korkeita asumiskustannuslukuja, mikä tarkoittaa sitä, että nämä luvut laahaa siellä inflaatioluvussa seuraavat 12 kuukautta mukana aina tästä raportointikuukaudesta eteenpäin, niin ennen kuin ne häviää sieltä pois, niin pitää mennä tästä 12 kuukautta eteenpäin, mikä johtaa siihen, että kun meillä on niin kuin käytännössä yli 2% niin kuin tällä hetkellä sitä asumiskustannusinflaatio pelkästään siinä 3% luvussa, tässä kestää vielä niin kuin puoli vuotta tai jopa vuosi ennen kuin ne kovat luvut saadaan pois ja se asumiskustannusinflaatio alkaa rauhoittumaan myös siellä raportoitujen lukujen puolella. Eli niiden pitäisi alkaa rauhoittumaan tässä pikkuhiljaa tässä kesän aikana tai viimeistään syksyn aikana, jolloin alkaa tulla niitä matalampia lukuja, mutta tosiaan se kestää se käytännössä vuoden päivät ennen kuin ne kaikista vahvimmat luvut alkaa tippumaan pois sieltä, jolloin se inflaation hidastuminen tulee hidastumaan tässä ja saadaan raportoida jopa nousevia lukuja joissain kuukaudessa riippuen siitä vertailukaudesta. Eli vaikka kun kuukauden päästä raportoidaan sitä seuraavaa lukua, niin meillä on heinäkuulta viime vuodelta kuukausiluku, mikä on 0,0. Eli todennäköisesti, jos meillä on yhtään inflaatio ollut sitten tämän vuoden heinäkuussa, niin inflaatio tuleekin nousemaan tästä kesäkuun 3, mitä se tulee olemaankaan keskiviikkona, niin pikkasen ylöspäin. Eli siinä mielessä nyt kun ollaan nähty, onko meillä 11 kuukautta putkeen laskeva vuosi-inflaatioluku, niin saattaa tulla kuukausia tässä välissä, kun se inflaatio onkin nousevaa. Mutta tämä on täysin normaalia ja tässä on nämä aikaisemmat inflatoriset periodit, jossa nähdään, että silloin kun se inflaatiopiikki on ohitettu, niin se kestää tosiaankin tämä noin 24 kuukautta ennen kuin se inflaatio haihtuu sieltä taloudesta ja välillä mennään ylöspäin siinä vuosi-inflaatiossa, vaikka se trendi onkin selkeästi alaspäin. Ja näissä nähdään tämä tosi selkeä kaava, joka toistuu kaikissa näissä inflatorisissa periodeissa, että se inflaatio kyllä haihtuu sieltä taloudesta, mutta siinä kestää vaan aikaa ja se inflatorinen prosessi on 16, 18, 24 kuukautta yleensä vie. Ja tämäkin liittyy siihen Fedin potentiaaliseen rahapolitiikkavirheeseen siten, että kuten aikaisemmin aina ollaan nähty näissä inflatorisissa periodeissa, että se inflaatio tulee kyllä sieltä alas, mutta se vaan vie aikaa. Ja nyt tuntuu siltä, että
Fed on edelleenkin kiristämässä ruuvia, vaikka ollaan jo täällä loppusuoralla, ja se tulee tapahtumaan, mutta se vaan vie kuukausia lisää. Et käytännössä ei tarvitse tehdä yhtään mitään muuta kuin odottaa nytten, eikä tehdä sitä virhettä, että kiristetään sitä ruuvia, nostaa korkoja, kun sille ei ole mitään syytä, että niitä pitäisi nostaa lisää. Et se vaan vie aikaa, että se inflaatio haihtuu sieltä taloudesta. Et kuten aina aikaisemminkin, historia on osoittanut, että se vie tämän verran aikaa, että se näkee suoraan niin kuin tutkimalla näitä edellisiä inflatorisia periodeja. Tämä taantuma nyt, mikä piti tulla, niin se on varmaan odotetuin taantuma ikinä. Ja nyt tälläkin hetkellä monet indikaattorit ennustaa edelleen, että se taantuma olisi tulossa. Ja sullakin oli nyt nämä prosentit sen taantuman suhteen noussut. Niin minkä takia tätä nyt ei ole kumminkaan vielä kirkossa kuulutettu, jos ja kun kerran kaikki on edelleen sitä mieltä? No, tässä on yksi Twitter-kommentaattori, joka viittaa siihen, että nämä korona-ajan säästöt olisi yksi niistä isommista syistä, että minkä takia talous ei ole vielä painunut taantuman puolelle. Eli käytännössä se, että kotitalouksille kertyi korona-aikana biljoonia pankkitileille ylimääräistä säästöä. Eli nimenomaan sitä ylimääräistä säästöä painetaan tässä, että sitä kertyi niin paljon silloin korona-aikaan. Ja nyt sitten liikkuu erilaisia laskelmia, että milloin nämä ylimääräiset korona-aikana kertyneet säästöt loppuu, koska se on selkeää ja nähdään tilastoista, että niitä ollaan nyt niin kuin syöty niitä puskureita tuolta tileiltä ja kotitalouksien käyttövaroja ollaan kulutettu. Tässä on yksi arvio siitä, että milloin ne loppuu. Tuossa on syyskuu 2023. Jotkut pankit on arvioinut, että neloskvartaalissa tänä vuonna, mutta joka tapauksessa arvioiden keskiarvo on varmaan se, että tämän vuoden loppuun mennessä tullaan syömään ne korona-ajan säästöt, mikä tarkoittaa sitä, että tällä hetkellä ja viime kuukaudet, tai oikeastaan viimeinen vuosi ja ylikin, ollaan kulutettu enemmän, mitä kuluttamiseen olisi käytännössä varaa, koska ollaan kulutettu niitä korona-ajan säästöjä, mikä itsessään tietysti tukee sitten taloutta ja yrityksien tuloksia, kun ollaan voitu kuluttaa enemmän kuin mitä muuten oltaisiin pelkästään niin kuin tulojen voimin pystytty kuluttamaan. Eli tämä olisi ollut niin kuin yksi näistä isoista drivereista, joka on niin kuin venyttänyt ja pidentänyt sitä taantuman saapumista. Tämä on niin kuin yksi pointti, ja kun mennään takaisin siihen nettoajatteluun, mistä usein puhun, niin tämä on selkeä niin kuin nettoajattelussa niin kuin negatiivinen tekijä, mutta täytyy miettiä myös niitä positiivisia tekijöitä. Onko se joku asia taas, mikä on positiivinen, mikä muuttuu, kun mennään tuonne syksyyn ja ensi vuoteen, niin positiivisemmaksi. Se on tietysti taas niin kuin tämä inflaatiopuoli, eli nyt kun elettiin yli vuosi semmoista aikaa, että kotitalouksien reaaliansiot tippu, niin nyt kun nähdään, että tuo inflaatio tippuu tuohon 3% ja kotitalouksien palkat nousee sitä nopeammin, niin sitten taas tämä negatiiviset reaalipalkat kääntyykin positiiviseksi reaalipalkoiksi, mikä sitten tarkoittaa sitä, että kotitalouksien ostovoima taas paranee, mikä on taas nettona positiivinen asia. Ja sitten taas pitää miettiä, että mikä näiden kahden tekijän keskinäinen vaikutus on, että kumpi on vahvempi, ja sitä on niin kuin hirveän vaikea arvioida, että mitkä nämä vaikutukset on. Että ei kannata taas, niin kuin, että tässä on niin kuin yksi tekijä, ja tämän takia talous menee taantumaan, koska nämä covid-ajan säästöt on syöty. Että pitää aina miettiä sitä nettoajattelun kautta, ja sen takia tämä onkin niin haastavaa vetää sitä loppupäätöstä, että mennäänkö taantumaan vai ei, kun niitä muuttuvia tekijöitä on niin paljon. Mutta tässä on niin kuin yksi hyvä nosto siitä, ja yksi hyvä syy sille, minkä takia talous on ollut niin vahva, kun niitä ylimääräisiä säästöjä on ollut niin paljon. Ja kuten sanoit tuossa, niin tämä on ollut se oikeasti kaikkien aikojen odotetuin taantuma. Koskaan ei ole niin moni odottanut sitä taantumaa, etenkin jos se nyt niin kuin tulee, niin silloin tämä olisi ollut se kaikista odotetuin taantuma. Ja tälläkin hetkellä, jos katsoo Bloombergin ennusteita, mitä ekonomistit ennustaa Jenkkien bruttokansantuotteen kehitykseksi, niin negatiivista kehitystä odotetaan tuonne 3. kvartaalille sekä 4. kvartaalille. Ja Fedin omissa ennusteissa, eli Fedillä on nämä niin staff projections, eli se Fedin henkilökunta ennustaa, ei nämä isoimmat keskuspankkiripomot, vaan ne Fedin ekonomistit, niin he ennustaa taas, että 4. kvartaali, ensi vuoden 1. kvartaali olisi bruttokansantuotteen niin kuin puolella negatiivista kehitystä. Toki tässäkin on hyvä huomata se, että se ei välttämättä tarkoita taantumaa, eli niin kuin näkyy, niin viime vuonnahan me oltiin 1. ja 2. kvartaali Jenkeissä, oltiin tuolla negatiivisen bruttokansantuotteen kehityksen puolella, ja silti talous ei mennyt taantumaan, koska muuten
talous jatkoi niin vahvana työmarkkinan YMS-osalta. Ja itse asiassa tämä niin kuin nykyinen ennustehan on itse asiassa miedompi bruttokansantuotteen lasku kuin mitä me nähtiin esimerkiksi viime vuonna. Eli tämäkään ei vielä tarkoita sitä ja vahvista sitä, että oltaisiin menossa taantumaan. Ja kuten jos miettii sitä kautta, että tämä on konsensusennuste, että bruttokansantuote laskee, niin silloinhan tämä on kaikilla tiedossa myös tuolla osakemarkkinoiden puolella. Eli jos miettii markkinahinnoittelun kannalta, niin silloinhan, jos tämä toteutuu, niin markkinan ei pitäisi reagoida mitenkään, koska tämä on konsensuksessa tällä hetkellä. Eli meidän pitäisi mennä joko syvempiin negatiivisiin lukuihin, jotta markkina reagoisi negatiivisesti, tai sitten jos ei mennäkään näin syviin lukuihin, mitä ennustetaan, niin markkina saattaa reagoida positiivisesti. Eli vaikka yleensä ajatellaan, että se taantuma on supernegatiivinen asia osakkeille, niin silloin, jos se on tämä kaikkien aikojen ennustetuin taantuma, jota kaikki odottaa, niin silloinhan sen ei välttämättä tarvitse laskea indeksejä oikeastaan ollenkaan, jos kaikki odottaa sitä, että mennään taantumaan, tai ainakin se on jonkunlainen konsensus. Ja se yleensä, minkä takia osakkeet on laskenut silloin, kun mennään taantumaan, on se, että se tulee kaikille yllätyksenä tai ainakin niin kuin suurelle valtaosalle yllätyksenä. Ja sen takia ne odotukset ja se konsensus muuttuu niin paljon, että markkina hinnoitellaan uudestaan alempaan hintaan, jotta se vastaa sitä uutta muuttunutta konsensusennustetta sen niin kuin talouden puolella. Ja sen takia markkina laskee. Eli tässä on hyvä ottaa huomioon myös se, että vaikka oltaisiin menossa tämmöiseen mietoon taantumaan, niin se ei välttämättä tarkoita edes sitä, että osakemarkkina laskisi niiden lokakuun pohjien alapuolelle. Yksi asia, mikä on pidätellyt jenkkitaloutta menemästä sinne taantuman puolelle, on ne työllisyysluvut, jotka on ollut ihan helkkarin vahvoja koko tämän vuoden. Ja edelleen, viime viikolla kun saatiin työllisyyslukuja, niin vaikka ei päästykään ihan siihen konsensusodotukseen, mitä markkina odotti noiden työllisyyslukujen osalta, niin silti edelleen saatiin todella kovaa dataa tuolta markkinalta. Joo, tuo yli 200 000 kuukaudessa on edelleenkin yli sitä normaalia trendin keskiarvoa kovempi luku, vaikka se onkin hitain luku nyt viimeiseen 12 kuukauteen. Eli siinä mielessä pikkuhiljaa ehkä niin kuin pientä semmoista niin kuin tasottumista alkaa näkymään siitä kuumasta työmarkkinasta, mutta tämä ei missään nimessä ole vielä semmoinen luku, mikä puhuisi taantumasta mitään. Eli jenkkien työmarkkina jatkaa vahvana, mutta pientä semmoista niin kuin sopivaa ja toivottuakin heikentymistä siellä on ehkä nyt havaittavissa tämän viimeisen luvun perusteella. Ja niin kuin melkein niin kuin toivoiskin, että ne luvut laskisivat tuohon vähän alle 200 000, mikä olisi semmoista niin kuin vielä hyvää kasvua, mutta ei kertoisi siitä, että välttämättä oltaisiin menossa minnekään taantumaan. Ja kuten tuossa oikeat puolet näkee, niin tuo edelleenkin niin kuin tosi iso tuo ero noiden avoimien työpaikkojen ja työttömien työnhakijoiden välillä. Eli koskaan historiassa meillä ei ollut semmoista tilannetta ennen kuin nyt viimeisen 2 vuoden aikana, että noita avoimia työpaikkoja on enemmän kuin työttömiä työnhakijoita. Ja sitten on vaikea nähdä, että se niin kuin ihan superheikoksi menisikään nopeasti tuo työmarkkinatilanne, jollei tuolla taloudessa ala oikeasti niin kuin posahtelemaan jotkut asiat niin kuin kunnolla ja johda semmoiseen noidankehään, missä lähtee tämä irtisanomisaalto liikenteeseen sitten. Eli tämä työmarkkina on se tekijä, joka edelleenkin pidättelee sen taantuman tuloa ja jos sinne taantumaan kohti mentäisiin, niin tämä on varmaan vielä siinäkin tilanteessa tekijä, joka tekee siitä taantumasta todennäköisemmin paljon miedomman kuin mitenkään syvän tai pitkän siitä taantumasta. Ja tuloskausi, se on tässä vähän niin kuin varkain tullut näiden kesäkiireiden takaa ja nyt sitten tällä viikolla alkaa tulla tuloksia taas tiskiin ja nähdään taas vähän enemmän sitä, että miten niillä jenkkiyrityksillä nyt sitten oikeastaan menee siellä jenkkipuolella. Just näin. Ja tuloskausi on aika tiivis, eli tällä viikolla, kun loppuviikosta alkaa nuo isoimmat firmat raportoimaan, eli yleensä ekana nuo isot pankit aina aloittaa ja sen jälkeen päästään noihin megacap-yhtiöihin, niin tämä on tosi tiivis tämä tuloskausi nyt tällä kertaa. Eli oikeastaan tässä niin kuin tämän viikon aloituksen jälkeen, niin seuraavilla 2 viikolla saadaan kaikilta isoimmilta firmoilta tulokset ja sen jälkeen tiedetään, että miten tuolla toi 2. kvartaali on mennyt ja kuullaan tietysti ajatuksia siitä, että miten yritykset näkee tuon 3. kvartaalin ja onko tämä nousu, mikä nyt ollaan nähty, niin perusteltua noissa kaikissa isommissa yhtiöissä. Eli tälle tuloskaudellehan odotetaan aika heikkoja tuloksia, eli itse asiassa kun tuloksissa aina puhutaan siitä vertailukaudesta, eli sitä viime vuoden vastaavasta ajankohdasta, niin itse asiassa odotetaan, että tulokset tippuu nyt kaikista eniten tässä viimeisen vuoden aikana. Eli odotus on, että 7,2% heikompia tuloksia raportoidaan nyt 2. kvartaalilta kuin vuonna 2022. Ja tämä ehkä niin kuin siinä mielessä hämää taas, kun tarkastellaan tätä vuosimuutosta, kuten tuolla inflaation puolellakin se helposti hämää se vuosimuutoksen tarkastelu,
tarkastelu, niin kuten tästä niin kuin näyttää tuo vasemmanpuolinen graafi siltä, että nyt ottaa jotenkin todella heikkoja tuloksia, niin itse asiassa jos katsotaan tämä niin kuin kvartaalittainen tulos, niin tämä hieman muuttaa tätä tarkastelua. Eli tuo oikeanpuolimmainen graafi, nähdään tuossa viime vuoden 2 kvartaalin tulokset ja tämän vuoden 2 kvartaalin ennuste. Niin itse asiassa vaikka odotaankin, että tosiaankin prosenteissa toi tippuu aika paljon tuolta viime vuodesta, niin itse asiassa tämä olisi jo toinen peräkkäinen kvartaali, kun tulokset itse asiassa nousee täältä kvartaalitarkastelun perusteella. Eli ykköskvartaalissa noustiin jo sieltä neloskvartaalista, ja nyt jos nämä tulokset tulee ennustetusti tai jopa ennusteiden yli, niin kuin ne yleensä tulee, niin meillä olisikin itse asiassa toinen peräkkäinen kvartaali, kun tulokset on kääntynyt nousuun. Ja jos jakso on tuntunut liian tuhdilta tähän asti, niin tässä slaidilla on nyt sitten kaikki Jukan näkemykset koottuna. Eli nyt jos haluat tästä vielä muutaman noston tehdä, niin anna pala. Joo, eli tosiaankin oma makronäkemys on tuon korkopolitiikan ja korkeampien korkojen takia ja sen Fedin potentiaalisen rahapoliittisen virheen takia noussut ne riskitasot siellä. Eli odotan, että se taantuma on todennäköisempi kuin mitä aikaisemmin odotin. Eli taantumatodennäköisyydet on tällä hetkellä ehkä se 30%, mikä tarkoittaa sitä, että 70% todennäköisyydellä taantumaa ei tule. Siis se on kaikista todennäköisintä, että sitä ei tule edelleenkään, vaikka taantumaprosentit on noussut. Mutta koska se on mahdollinen, niin muokataan sitä osakemarkkinanäkemystä kanssa sillä tavalla, että ollaan entistä niin kuin valmiimpia ainakin siihen, että jos niitä shorttipaikkoja pitää lähteä etsimään, niin tiedetään, mistä niitä lähdetään etsimään. Ja sen takia noita niin kuin karhu- ja härkätasoja nostettiin niin aggressiivisesti ylöspäin, eli ikään kuin lähdetään nopeammin etsimään niitä shorttipaikkoja, jos indeksitkin alkaa kertomaan siitä, että ne haluaa laskea oikeasti. Ja nuo tasot on kuitenkin vielä sen verran nykyhintojen alapuolella, että siihen vaaditaan ihan selkeä lasku ja selkeä suunnanmuutos ja niin kuin selkeä muutos siihen tekniseen kuvaan ennen kuin niitä lähdetään niin kuin haarukoimaan. Et edelleenkin niin kuin päänäkemys on kuitenkin se, että 12 kuukauden päästä indeksit on, jos historia niin kuin toistaa itseään, niin korkeammalla. Et yleensä aina, kun karhumarkkinasta noustaan ylöspäin, ollaan saatu golden crossit ja noustu sen 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle ja oltu siellä kuukausia, VIX on laskenut alle 16 ja kaikki tämmöisiä signaaleita, mitä tässä ollaan saatu, niin osakemarkkinat on käytännössä melkein 100% todennäköisyydellä tehnyt sen jälkeen uudet huiput, eikä laskenut enää uusiin pohjiin. Et sillä jos niin kuin historiatietoa katsoo, niin sen laskun jatkuminen on hyvin epätodennäköistä, mutta koska ollaan niin jotenkin oudossa syklissä ollut tuosta koronasta lähtien, missä ollaan nähty tämmöisiä niin kuin nopeita nousuja, nopeita laskuja ja jotenkin niin kuin koko talous on ollut semmoisessa sykkyrässä, niin annetaan sille mahdollisuus, että jos tosiaankin niin kuin tämä supersykli jatkuu ja tämän nopean nousun jälkeen lähdetään taas niin kuin taloudessa uuteen laskuun, niin ollaan valmiita kuitenkin siihen potentiaaliseen laskuun indeksien puolella ja tiedetään, missä kohtaa niitä shorttipaikkoja lähdetään hakemaan. Eli tämä oli tämä niin kuin iso muutos tähän omaan näkemykseen, mikä tässä jaksossa tuli tuolta rivien välistä varmaan selväksi kaikille. All right, siinä on Jukan kuukauden mittainen slaidiummetus saatu nyt sitten avattua ja kiva, että olet päässyt kesäkirjaan. Vieläkin jäi muutama slaidi kyllä käymättä, mutta säästetään nyt sinne seuraavaan jaksoon. Me tullaan varmasti tekemään näitä lisää, niin eiköhän me saada nekin slaidit mukaan. Kiva, että olet kesäkirjalta päässyt tänne meidän mukaan taas tässä kesän tiimellyksessä ja jatketaan taas tuossa elokuun puolivälissä, eli nyt saatiin tämmöinen jonkinnäköinen kesäkatsaus, ja tähän jaksoon nyt ei saatu salkkuja auki, mutta kyse ei ole siitä, että meillä olisi niinku kaikki rahat sulannut sieltä, vaan otetaan sitten tuossa seuraavan jakson puolella semmoinen kesäkatsaus, että mitä me ollaan salkuissa oikein veivailtu. Siellä on varmasti molemmilla jonkin näköisiä tapahtumia, niin voidaan puida niitä sitten vähän enemmän silloin kesän jälkeen. Mutta nähdään tuossa kuukauden päästä ja muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen. Muista nauttia edelleen kesästä. Nähdään siellä elokuun puolella. Morjes. Hyvää kesän jatkoa. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.